raakaa, liki julmaa, se oli nuorison elämä täällä Vetelissä niin kuin yleensä Pohjanmaalla. Kangetolalla sitä silloin naapurikuntalaisia käytiin helssaamassa. Poikamiehet ottivat matkoilleen mukaansa kymmenkunta vanhinta ja äkeintä äijämiestä varaväeksi tappelun tulle. Karl August Nelman, Vetelin kirkkoherra 1800-luvulla. Etelä-Pohjanmaalla vaikutti 1800-luvulla pelätyt puukkojunkkarit eli häijyt. Puukkojunkkarit varasteli toisten tavaroita ja hevosia, mesosi kännipäissään ympäri kyliä, kuokki vieraiden häissä, uhka pelaili ja osa heistä syyllistyi väkivaltaan, jopa murhiin tai kuolemantuottamuksiin. Puukkojunkkareita liikuskeli etenkin Lapuanjoen keskiosien seurakuntien alueilla, eli etenkin Yli- ja Alahärmässä, Lapualla, Kauhavalla sekä näiden naapurustossa. Tilastollisestikin häijyily nosti Suomen henkirikostilastoja kansainvälisesti poikkeuksellisella tavalla. Kaikkein häijyimmissä puukkojunkkaripitäjissä tapahtui 1800-luvulla keskimäärin yli 20 henkirikosta 100 000 asukasta kohti, mikä on noin 10 kertaa enemmän kuin 2000-luvun alun Suomessa. Morjes kaikki, tässä Ville. Tänään me tutustutaan Pohjanmaan puukkojunkkari-ilmiön yhden Suomen historian pahimman sarjamurhaajan eli Matti Haapojan elämän kautta. Matti Haapoja oli isosta Kyröstä kotoisin oleva puukkojunkkari, joka murhasi varmasti 3, mutta joidenkin lähteiden mukaan jopa yli 20 ihmistä. Miten ja miksi Matti oikein nämä tekonsa teki ja minkälainen lapsuus ja tausta Matilla oli? Tänään me otetaan siitä selvää. Mikäli tämmöiset historiaan liittyvät henkilökuvat kiinnostaa sua, kannattaa muistaa tilata tää mun YouTube-kanava. Mä julkaisin tänne joka viikko uusia videoita, jotka sukeltaa mielenkiintoisiin aiheisiin, kuten muun muassa historiaan. Minkä takia just Etelä-Pohjanmaalla 1800-luvulla syntyi tämmöinen puukkojunkkari-ilmiö, joka johti korkeaan rikollisuuteen? Tätä kysymystä on tutkittu jonkun verran. Etelä-Pohjanmaan rikollisuuden historiaa tutkinut historioitsija Heikki Ylikangas on selittänyt tätä ilmiötä muun muassa kiinnittämällä huomiota 1700-luvun loppupuolella Etelä-Pohjanmaalla tapahtuneeseen nopeaan taloudelliseen kasvuun. Alueella oli paljon metsää ja siellä alettiin harjoittaa tervanpolttoa ja myöhemmin kydönpolttoa ja raivaustoimintaa, jotka toi alueelle paljon rahaa. Samaan aikaan tämä synnytti Pohjanmaalla arvojärjestelmän, joka opetti ihmisille, että jokainen on oman onnensa seppä. Kuka tahansa voi menestyä, kun vaan tekee hurjasti töitä. Etelä-Pohjanmaasta tuli näihin aikoihin yksi Suomen vauraimmista alueista. Tämä varmasti avitti sitä, että tänäkin päivänä Pohjanmaa tunnetaan yrittäjyydestä ja kovasta työnteosta. Kuitenkin kun väestömäärä alkoi kasvaa, tämä tämmöinen oppi pohjalaisesta unelmasta ei enää pitänytkään paikkaansa kaikkien kohdalla. Puhutaan ilmiöstä, josta käytetään nimitystä laskeva säätykierto. Se tarkoittaa sitä, että lukuisista talollisten pojista ei enää tullutkaan itsenäisiä isäntiä. Nuoret pojat taantui alempiin luokkiin, heistä ei tullut isäntiä, vaan heistä tuli renkimiehiä, torppareita ja sotilaita. Monelle pettymys oli varmasti suuri ja autonomian kokemusta lähdettiin hakemaan rikollisuudesta. Nimenomaan alempien sosiaalisten luokkien parissa oli suuri houkutus ottaa oikeus omiin käsiin ja rakentaa oma kohtalo. Puukkojunkkareita tuli kyllä kaikista yhteiskuntaluokista, mutta enemmistö ja liikkeen polttovoima syntyi nimenomaan alemmissa luokissa renkien, torpparien, käsityöläisten, sotilaiden ja heidän lapsiensa parissa. Moni heistä oli ottanut taloudellista takapakkia ja häijyily tarjosi yhden tavan olla jotakin, kerryttää mahtavaa mainetta. Näihin porukoihin liittyi kyllä myös joitakin talollisia,
usein heistä tuli jengien johtajia. Näiden tekijöiden lisäksi myös alkoholilla oli osuutta asiaan. Etelä-Pohjanmaalla oli paljon ylijäämä viljaa, jota oli helppo polttaa alkoholiksi, joten juotavaa riitti. Viina tarjosi varmasti myös nuorille miehille yhden keinon paeta yhteiskunnallisen todellisuuden aiheuttamaa turhautumista. Kaikista puukkojunkkareista erityisesti kolme on jäänyt kansan huulille. Tämä johtuu siitä, että näistä tyypeistä kirjoitettiin sanomalehdissä paljon, heistä tehtiin lauluja ja kertomuksia ja he saavuttivat lähes myyttisen maineen. Nämä kolme tunnetuinta häijyä oli Isontalon Antti, Rannanjärvi ja Matti Haapoja. Matti Haapoja syntyi 16. syyskuuta vuonna 1845 Ylistarossa, joka kuului tuohon aikaan isoon kyrään. Siellä hän vietti lapsuutensa ja nuoruutensa. Matti kasvoi isossa 12 sisaruksen perheessä, joista hän oli neljänneksi nuorin. Matin isä Heikki Mikkola oli talollinen, jolla oli iso perhe. Tämän talon perillinen oli vanhin veli Juho. Matin isä antoi Matille varsin väkivaltaisen ja rikollisuuteen taipuvaisen miehen mallin. Elämänsä aikana Heikki muun muassa tuomittiin sakkoihin juopumuksesta ja hän oli useamman kerran käräjillä esimerkiksi metsän haaskauksesta ja rengin luvattomasta työhönotosta. Kotona Heikki ryyppäsi välillä niin paljon, että riehui tuvassa ja ajoi perheensä ulos pimeään yöhön. Humalassa isä Heikki pieksi Mattia, mutta niin kyllä pieksi Mattia myös hänen isoveljensä Juhokin. Omissa muistelmissaan Matti Haapoja on kertonut, että kerran isä rikkoi kirveellä pirtin huonekalut, ajoi perheen pihalle ja lopulta rauhoittui vasta, kun kylän miehet tainnuttivat hänet pitkillä puuseipäillä. Matin äidistä tiedetään vähemmän, mutta se hänestä ainakin on kerrottu, että hän oli paljon lepsumpi ja äiti oli usein poikansa puolella ja peitteli isältä Matin kolttosia. Mattia koulu ei paljoa kiinnostanut, hän karkasi sieltä usein. Joskus isä joutui kantamaan Matin takaisin koulun penkille pärekoppaan kiinni köydetty. 11-vuotiaana Matti joutui lähtemään maailmalle elantoa hankkimaan, koska isoveli Juho otti talossa vallan ja sysäsi Matin pihalle. Matti oli kysynyt hädissään äidiltään, mihinkä minä nyt menen. Äiti oli kehottanut lähtemään merille. Merille Matti ei lähtenyt, vaan hän päätti kierrellä eri paikoissa renkinä, kunnes sitten vuonna 1863 hän värväytyi armeijaan nimellä Mats Kanon. Matti palveli jopa 2 vuotta henkikaartin 3. Suomen tarkkaampujapataljoonassa kohtuullisen hyvällä menestyksellä. Tosin armeijassakin hän ajautui usein nyrkkitappeluihin, koska hän oli luonteeltaan varsin äkkipikainen ja impulsiivinen. Sotilaspalveluksen jälkeen Matti palasi kotiseuduilleen ja löysi hyvin pian isomman miesporukan, johon hän liittyi. Isokokoinen ja leveäharteinen vahva Matti nousi pian tämän porukan johtajaksi. Hyvin nopeasti Matista tuli koko Kyrön seudun pelätyin tappelija. Matti otti kotiseudullaan hyvin reteän roolin. Hänellä oli tapana rehvastella sanoen, Isontalon Antti on kuninkaana härmässä, minun täytyy olla Ylistaron kuninkaana. Matin johdolla hänen jenginsä kierteli puukkojen kanssa häissä ja kylvi kauhua erilaisissa väkikokouksissa. 1860-luvun loppupuolella hän joutui monta kertaa käräjille varkauksien ja väkivaltaisuuksien takia. Vankila- ja raipparangaistukset tulivat miehelle tutuksi. Matin rotevasta fysiologiasta ja reteästä asenteesta kertoo jotain se kertomus, jonka mukaan kerran pitkän ruoskinnan jälkeen ihmiset alkoi ihmetellä, että miten se Matti on jo nyt jalkeilla, eikä sen selkä ole edes verillä. Tähän Matti vaan tuumasi, että
kyllä sitä vähän kutittaa. Matti Haapoja suoritti ensimmäisen henkirikoksensa 6. joulukuuta vuonna 1869 häissä, jotka pidettiin Wittingin talossa Ylistarossa. Matilla ei ollut tapana ryypätä kovinkaan usein, mutta näissä häissä hän oli aivan päissään. Sitten Matin lapsuuden ystävä, rikkaamman talon poika, Heikki Antinpoika Imponen, alkoi haukkumaan Matin siskoa Sofiaa rumaksi, köyhäksi ja mustalaiseksi. Matti suuttui tästä paljon ja yhtäkkiä puukotti Heikkiä vatsaan. Heikkiä yritettiin hoitaa ja sitoa, mutta se ei auttanut ja mies kuoli seuraavana yönä. Matin ensimmäinen henkirikos oli siis impulsiivinen humalassa tehty tappo, jossa välttämättä tarkoituksena ei edes ollut tappaa ihmistä. Nyt tässä vaiheessa peli oli kuitenkin avattu ja kynnys tämmöisiin tekoihin oli tulevaisuudessa matalampi. Matti tuomittiin teostaan 18 vuodeksi pakkotyöhön Kakolaan eli Turun kuritushuoneeseen. Vankilassakin Matti oli vaikea tapaus, koska hän karkasi 4 kertaa ja tappeli rajusti vartioita vastaan. Vankilassa hän myös ajautui riitaan erään vangin kanssa ja löi tätä kirveellä päähän. Tässä vaiheessa Suomen lehdistö seurasi Matti Haapojan edesottamuksia ja vankilakarkailuja jatkuvasti. Elettiin aikaa, jolloin Suomessa lehdistö kasvoi kasvamistaan. Matista tuli median sensaatiouutisten ansiosta maan kuulu. Markkinoilla alettiin myydä Matista kertovia arkkiveisuja ja kansan tarinoissa miehen maine muuttui myyttiseksi. Tästä johtuen jälkeenpäin ei ole kovinkaan helppo sanoa, mikä Matista kerrottu on totta ja mikä on hänen ympärilleen syntynyttä legendaa. Se on kuitenkin varmaa, että vuonna 1874 Matti anoi elinkautisrangaistuksen muuttamista karkoitukseksi Siperiaan. Senaatin oikeusosasto suostui tähän vasta muutaman vuoden päästä ja Matti karkotettiin Siperiaan. Siperiassa Matti työskenteli kivenhakkaajana, mutta samalla myös kierteli ympäriinsä ja teki paljon rikoksia. Siperia opettaa ja nimenomaan Siperian kauden aikana Matti oppi olemaan tunteeton tappaja. Hän on itse sanonut tappaneensa Siperiassa ihmisiä kuin kärpäsiä. Tarkkaa lukua Matin Siperiassa suorittamista murhista on mahdotonta saada, mutta luotettavimpien arvioiden mukaan hän tappoi siellä enintään 4 ihmistä. Yksi näistä tyypeistä oli Matti Kuivala, lempinimeltään Rikas Matti, joka liikkui Haapojan seurassa. Matin Siperian murhat olikin nimenomaan ryöstöjä, joiden motiivina oli raha. Puukon sijaan Siperiassa Matti käytti ampuma-asetta. Tekojensa takia Matti siirrettiin Siperiassa vielä kauemmaksi itään ja talven 1886 hän oli täysin eristyksissä Izminin vankilassa. Siperiassa Matti oli myös varsin ristiriitainen henkilö. Toisaalta hän teki pakkotyötä ahkerasti ja hiljaisesti. Hän on itse kuvailut, että hän halusi opetella elämään säällisesti ja kunniallisesti Jumalan pelossa. Toisaalta kuitenkin samalla, kun hän osallistui muun muassa kirkon rakentamiseen, hän tappoi surutta ihmisiä tunnekylmästi. Vuonna 1889 Siperiassa pakkotyöhön tuomittujen parissa työskennellyt teerijärveläinen pappi Johannes Granö ilmoitti, että Matti Haapoja on kuollut. Tämä oli kuitenkin aikansa valeuutinen ja oikeasti Matti oli lähtenyt pakomatkalle Suomeen. Matin itsenäinen pakomatka Suomeen Siperian halki oli 7000 kilometrin mittainen ja kukaan ei oikein tiedä, miten hän sen tarkalleen ottaen taittoi. Tästä matkasta on kyllä olemassa hurjia kansantarinoita ja legendoja, mutta niillä tuskin on historiallista pohjaa. Matilla oli joka tapauksessa hyvät edellytykset matkaan. Taskussaan 60 hopearuplaa, kultahiekkaa, väärät paperit ja hyvät ratsastajan taidot. Tuohon aikaan junallakin pystyy jo monia osuuksia kulkemaan. Suomessa viimeisinä elinvuosinaan pohjalainen puukkojunkkari niitti vielä kauhua Helsingin eliitin parissa. Kesällä 1890 hän hakeutui Maria Jemina Salosen eli paikallisen prostituoidun luo ja vietti hänen luonaan pari päivää. Yhdessä vietetyn ajan jälkeen hän päätyi kuristamaan
tapaamaan naisen kylmäverisesti kuoliaaksi. Hän ei jälkeenpäin osannut sanoa, minkä takia hän tämän teki. Tämä teko järkytti suuresti ihmisiä aikansa Helsingissä, jossa prostituutio oli kasvanut tosi laajaksi ilmiöksi, ja jossa tämä oli jo toinen ilotytön murha samana syksynä. Tilannetta ja Matin oikeudenkäyntiä seurattiin lehdissä tarkasti. Helsinkiläisessä päivälehdessä eräs kirjoittaja vertasi Mattia Jack Halkaisijaan, eli Lontoossa vain joitain vuosia aiemmin naisia surmanneeseen viiltäjä Jackiin. Varsinkin tuohon aikaan heräsi myös julkista keskustelua, jossa lehtiä kritisoitiin siitä, että ne tekevät murhaajasta sankarin. Tästä teostaan Matti tuomittiin ensin menettämään toisen kätensä ja sitten mestattavaksi. Tämä tuomio kuitenkin kumottiin ja muutettiin elinkautiseksi vankeusrangaistukseksi. Matti palasi siis Kakolaan. Tämän murhan oikeuskäsittelyn aikana Matti oli säilössä Katajanokan vankilassa, jossa vankien ystävänä tunnetuksi tullut vankilaevankelista Matilda Wrede tapasi häntä useamman kerran. Matildan opastuksella Matti tuli uskoon ja katui tekojansa. On kuitenkin niin, että Matin katumuksen aitoutta on syytä epäillä, koska vielä senkin jälkeen Matti yritti paeta Kakolasta haavoittain veitsellä kahta vartijaa, joista toinen kuoli saamiinsa vammoihin. Kun tämä Matin pako syksyllä 1894 epäonnistui, Matti juoksi suoraan vankilan ruokalaan, joka oli täynnä vankeja syömässä. Kaikkien edessä Matti haapoja rehvakkaasti repäisi takkinsa auki ja löi itseään 7 kertaa puukolla rintaan. Puukkojunkkari halusi arvolleen sopivan näyttävän lopun. Tähän hän ei kuitenkaan kuollut, vaan selvisi hengissä. Seuraavana tammikuuna vuonna 1895 vajaa 50-vuotias Matti punoisellissä sukista rispaamistaan langoista itselleen narun ja silmukan, joihin hän hirttäytyi onnistuneesti. Hurjaa itsemurhan tehnyttä rikollista ei haluttu haudata kirkkomaahan. Sen sijaan hänen ruumiinsa luovutettiin Helsingin yliopistolle anatomian laitokselle lääketieteen opiskelijoiden tutkittavaksi. Sitten vuonna 1920 Matin luuranko koottiin kasaan ja siirrettiin keskusrikospoliisin alaiseen rikosmuseoon. Vasta syyskuussa vuonna 1995 Matti Haapojan ruumis palautettiin kotiseuduille ja haudattiin Ylistaron hautausmaalle. Matin ruumis pääsi Ylistaron vanhalle hautausmaalle samaan paikkaan, johon hänen isänsä Heikki on haudattu. Nykyään YouTubessa, podcasteissa, TV:ssä, sanomalehdissä, kirjallisuudessa ja vaikka missä on poikkeuksellisen suosittua oikean elämän rikollisuudesta kertova true crime. Matti Haapojasta tuli maailman kuulu pitkälti nimenomaan sen takia, että hänen elämänsä sattui juuri siihen aikaan, kun suomalainen ja nimenomaan suomenkielinen lehdistö alkoi kasvaa ja laajeta koko maahan kaikkien huudille. Matin aikana sanomalehdistä tuli iso juttu. Mielenkiintoisella tavalla silloin siis syntyi tämmöinen varhainen true crime-ilmiö. Ihmisiä alkoi kiehtoa murhaajan mieli ja se, minkä takia jotkut ihmiset päätyy tekemään näin äärimmäisiä tekoja. Tätä teemaa puitiin lehdissä, näytelmissä, kansanlauluissa ja kahvipöytäkeskusteluissa. Mielenkiintoista on sekin, että nykyään true crimea kritisoidaan paljon siitä, että se tulee nostaneeksi rikollisia jonkunlaiseen sankarin tai ihaillun ihmisen asemaan. Ihan näitä samoja kriittisiä puheenvuoroja esiteltiin jo silloin 1800-luvun loppupuolella, kun lehdistö rehvasteli Matti Haapojan tuomittavilla ja kamalilla teoilla. Alright, tässä tuli pieni henkilökuva Matti Haapojasta, Pohjanmaan sarjamurhaajasta, Suomen pahimmasta puukkojunkkarista. Nyt olisi tosi mielenkiintoista kuulla, minkälaisia ajatuksia tämä aihe, ehkä Matti Haapoja tai sitten tämä ilmiö laajemminkin herätti sussa. Käydään tuolla videon kommenttikentässä mielenkiintoista ja kunnioittavaa keskustelua tästä aiheesta. Ja hei, paina peukkua pystyyn, jos sä tykkäsit tämmöisestä henkilökuvasta, niin mä näen, että tämmöisiä kannattaa tehdä jatkossakin lisää. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tilaa YouTube-kanavan, mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.